Joo, mulla on itse tosiaan opetan myöskin tämmöisiä henkilöiden, joilla on afasia, kommunikaatioryhmiä, ja me keväällä tapasimme kaikki kerrat verkossa, ja nyt sitten annoin mahdollisuuden tälle syksylle, että kun osalla voi olla vaikeuksia päästä liikkumaan, ja osa ehkä vähän pelkää koronaa, ja sen takia välttelee julkisilla paikoilla olemista ja muiden seurassa olemista, niin annoin mahdollisuuden, että pystyvät osallistumaan halutessaan tänä syksynä myöskin sitten verkon kautta. No, vielä ei ole kukaan osallistunut, mutta on kokeiltu nämä yhteydet niin on ollut kyllä ihan niin kuin moni on ajatellut, että no, pääsee useammin paikalle sitten, jos pääsee joskus myöskin verkon kautta, jos ei taksi tule tai joskus on ollut haasteita tässä näin paikalle tulemisessa juurikin, kun he ovat sitten usein näistä takseista riippuvaisia. Saatiin toimimaan sillä tavalla, että luokassa näytän sitten sieltä Zoomin kautta mitä siellä käsitellään yhdessä, ja Zoomissa varsinkin he tottuivat kevään aikana siihen, niin onnistuu myöskin näiden työkalujen käyttö. Ja silloin kun Jabra-mikki on käytössä, niin saadaan sieltä sitten myöskin luokkaa hyvin ne äänet kuulumaan. Ja oma kone kytkettynä luokan tykkiin, niin saadaan sitten niin kuin melko lähellekin sitten se verkon kautta mukaan tuleva. Että ihan kyllä niin kuin toimiva vaihtoehto, että istutetaan tietokone sitten pöydän päähän ja muut on siellä pöydän ympärillä muuten. On sillä tavalla mukana verkon yli, vaikka ei paikalle pääsekään. Se tuo sitä yhteisöllisyyttä, ja vaikka se onkin virtuaalisesti, niin kyllä siinä on mahdollista sellainen kokemus, että on osa ryhmää, ja se ehkä tässä onkin tärkeintä tässä hybridissä, että me pystytään luomaan se yksi ryhmä, vaikka olisikin kaksi tapaa osallistua. Ja onko myöskin teidän asiakkaiden tietotekniikkataidot tässä kehittyneet niin, että on opittu näitä virtuaaliopiskelun tapoja? No kyllä, joo. Kyllähän kun tässä oltiin silloin vuosi sitten keväällä, oltiin verkon kautta ja koko viime kevät. Ja itse olen ollut mukana järjestämässä tällaisia perehdytyksiä näihin alustoihin ja niiden käyttöön. Ja paljon ollut sitä tukea ja apua antamassa. Niin kyllä näkyy, että on ne kehittynyt ja kyllä siihen edelleen tarvitaan sitten apua ja tukea. Mutta sitten saattaa olla nyt, kun on mahdollista osallistua osalle kurssille joko siellä lähipaikassa tai sitten etänä, eli näin hybridinä, niin sitten joka osallistuu lähiopetukseen eikä aikaisemmin ole verkko-opetukseen osallistunut, hän näkee koko ajan esimerkkiä siitä, että minkälaista se olisi olla sieltä verkon kautta, niin hänellekin se kynnys sitten saattaa madaltua siihen jatkossa osallistua verkon kautta. Meillä on useammalla opettajalla kokemusta näistä, ja kyllä kaikki kokee, että tämä on niin kuin työlästä, kun siinä täytyy ottaa sitten luokassa vastaan ryhmä ja sitten verkossa myös ja tehdä niitä järjestelyjä teknisessä mielessä, mutta pitää miettiä tietysti opetuksen suunnittelun kannaltakin, mutta kyllä se sitten on ollut antoisaakin, että osassa oppilaitoksia tiedän, että on annettu niin kuin lisäkorvausta siitä, että järjestetään, että opettaja on valmis pitämään sitä hybridiopetusta. Meillä ei ole lähdetty siihen. Osassa paikoissa tehdään sitä, että on kaksi opettajaa. Meillä ei ole siihenkään mahdollista. Mutta sitten ei me voida oikeastaan pakottaa opettajaa hybridiopettamaan, vaan se on hänen omasta toiveesta ja tahdostaan. Ja silloin kun on kyse meidän tuntiopettajista, niin se on usein myöskin heidän toimeentulosta kiinni, että heillä kurssi järjestyy, jos heillä tulee kahta kautta opiskelijoita sinne mukaan. Eli tämä on ehkä se opettajan oma motivaatio on siinä se kaikkein tärkein, miten tätä asiaa saadaan edistettyä ja miten sitä myöskin kehitetään sitten jatkossa. Toki porkkana, jos saa jonkun korvauksen tai olisi kaksi opettajaa, niin se voisi sitten eri lailla motivoida niitäkin, jotka ei tällä hetkellä ole vielä motivoituneita siihen, mutta No ennenpä, jos sitten joku opettaja päättää, että minä kokeilenkin hybridiä, niin saako hän siinä alussa tukea niitä ihmisiä? kyllä,
Kyllä, ensisijaisesti varmastikin niin on sitä tämmöistä pedagogista tukea siltä omalta yhteyshenkilöltä ja suunnittelijalta, jonka kanssa sitä kurssia mietitään. Mutta sitten kyllä niin digiopettajana minä olen tukemassa ja sitten IT-puolelta ja Omnian muun tämän digituen puolelta on kyllä saatavilla tukea ihan monella tasolla.